Koponen kiekon aina hyökkäysalueelle. Saakka ja hampuu pienestä kulmasta ja onnistuu yllättävän kyllä Kristian Tammisen. Tamminen näyttää hanskalla, että pojat, tää menee mun piikkiin. Sieltä ennakkoluulottomasti IPK hyökkää ja Benjamin Korhonen ampuu käytännössä ihan tuolta maaliviivan tuntumasta nollakulmasta. Ja jostakin Tammisen olkapään kautta kiekko sitten etunurkasta uppaa tuonne maaliin. Ampuu itse asiassa sieltä maaliviivan takaa ja kyllä Tammisen. Siinä Tamminen nostaa käden virheen merkiksi ja näyttää pojille, että sori pojat. Mutta ei mitään, kaikki lasketaan. Se oli pelimiehen ratkaisu. Benjamin Korhonen näki, että kun tuonne